nostaneet esille ja Teri voi ja tämän yhtälön tästä. Teri Vaattahan on minun paras kaveri ja KT kans. Minkä takia talvin kannattaa tehdä näin? Minkä takia? Minkä takia? Kahdelta puolelta. Mitä toi on? Mä just selitin, mutta täältä näin. Stalinin kauppasaarto. Rintama, tämmönen patukan muotoinen, se muuttuu näin. Se tulee sellainen saarto, mutta täällä tää Hitlerin 8-paikkainen sukellusvene, jossa Purjen tuulenjohtaja on eturintamassa siellä. Oi oi. Kun miehistö aletaan valuttamaan tänne joka puolelle, Hitlerin joukot, ne on täällä aivan jumissa. Täällä no niin, nyt ei kukaan kuuntele näitä. Entä menisitkö sä opettamaan tuon meitä? Menisitkö? Jos mä lähden täältä luokasta, niin olisinko mä olemassa silloin? Kuulitteko te, miten et se Henri Tuohimaa pääsi just YO-matikasta läpi? Hä? Mä tiedän sen ihan paskeluskunnasta. Arvatkaa mitä? No? Me ei olla tänäkään vuonna abivideolla. Mitä? Me ei olla ikinä. Siis mä olin mun viime työpaikassa, mä olin joka vuosi siinä abivideossa. Mä en ymmärrä, kyllä mekin osataan olla niinku hauskoja. Be funny. Mä voisin vaikka kertoa vitsin. Joo. What did the cow say when he crossed the street? I'm moving. Did you get it? Tajusitteko? I'm moving. Minna! No? Kuuliks sä, että ette päässyt tänäkään vuonna apivideoon? Eikä. Mä oisin niin halunnut. Minna, did you hear my joke? Joo, se oli hyvä. Voisit twiitata siitä. Voitko sä olla tänään? Ei kun minun pitää tarkistaa kokeita. Okei. Laura, mä luulin, että me ollaan parhaita kavereita. Särmäkirja cool, painavampi kuin muut. Saa päivästäsi raskaamman ja se vie laukun mennessään. Luku, tehtävä, tehtävä, luku. Särmässä on äikän jutut. Särmäkirja painava, äikän tekee tutummaks. Oh my god. Hei, tää valaina. Hyvä! Joo. Because you're worth it.
tytöt, mikäs johti tähän teidän putoamiseen tänään tällä Ylöjärvellä? No toi mopoauto ei ihan kulkenut. Niin, mut sitten ensi vuonna miullakin on tuo aaltokortti, niin päästään sitten vähän huristeleen kovempaa. Mutta hitlet niin. Joo. No mitkä on fiilikset nyt sit kisan jälkeen tästä putoamisesta? No kyllähän tää vähän harmittaa, ettei me tuolta Ylöjärveen pitemmälle päästä, mutta ihan kivaa oli. Parhaan kaverin kaa. Hei, Tommi, koitas nyt keskittyä vähän, kun meidän pitää päästä sinne seuraavalle rastille. Hei, kato. Mä vähän kattelin tässä. Hei, Tommi. Tommi, hei. Että lähdetään kato tonne suuntaan. Mitä? Kato, lähdetään tonne suuntaan, päästään tosta tonne. Mä oon nähnyt ihan kaiken täällä. Mä olen tuohon. Siinä hotelli vieressä on. Hyvä. No, mutta... Kuppila rakennetaan. Hei, Tommi, kato. Mikä johti teidän tippumiseen täällä Lontoossa? No, Lontoon kadut eksytti meidät, että sinne eksyttiin, ei löydetty reitille enää seuraavaan pisteeseen. No ei kyllä eksytty, kun Tommi lähti sinne kuppiin. Eksyttiin sinne. Niin. No, mitkä nyt on fiilikset? No oli kiva osallistua. No, oli kiva osallistua, mutta ei tänne kyllä ihan häviön takia tultu. No ei, mutta kyllä mä voin tuolla kulmakuppilaan tästä no. poistua. Tommi! Jahas, hei sä Jussi! Moro! Mitäs poikanen? Haluaako siskoko vielä nuuska? No hyi en! Kyllähän sä jo. No en kyllä uskalla. Anna mennä, et sä ole mikään nössi. No pitäksä? Ja vis. Jos nyt. Tuonne ylähuulen allekin. Mikä johti tähän teidän putoamiseen täällä Tukholmassa? No, Isko sai aivan kalvan tulehdukseksi vähän järjytti tänneen menoa sitten. No, mitkäs teidän fiilikset on nyt? No ihan all right. New Yorkissa. No siis, noin Jennin korkkarit vähän hidasti tätä meidän matkan tekoa. No ei kyllä varmaan hidastanut mun korkkarit. No kyllä ne vähän, että nämä juoksumatkat oli tosi hankalia. Perkele. Mitkä on fiilikset? Vituttaa. Joo, no sekin. Mutta sitten tosiaan myöhästyn ihan omista häistäni. Mut sit Jenni sai onneksi raivarin noille tuotantotyypeille. Niin sitten sit me saatiin lennot huomiseksi onneksi takas Suomeen. No onneksi saatiin. Niin. Et ihan hyvä, että Jenni tällä kertaa sai raivarin niinku hyvässä kohtaa. No miltä nyt tuntuu näin voiton jälkeen? No onhan tässä 60 vuoden opettajan uralla jo treenattu sen verran, peruspullaa. Okei, no mites aiot juhlistaa nyt tätä voittoa?
meen saunaan ja proteiinipatukka ja illaspinni. Mä en ymmärrä, miksi kukaan ei tykkää musta täällä. Mä en oikeesti mikään tyhjäpäinen opettaja. Mulle on ihan fine, jos mä joudun lähteä täältä. Mun ei oo oikeesti mikään pakko olla täällä. Varas harse. Tänään meillä on alaston malli, niin kuin kaikki varmaan huomaa. Thank you.
Ah, liikaa lopetettu.